Kun suomalainen täyttää 18 vuotta, alkaa tehdystä työstä kertyä lakisääteistä eläkettä. Työvuosien myötä eläkkeen karttumisprosentti kasvaa 1,5 lopulta 4,5. Koska elämme yhä pidempään, vietämme tulevaisuudessa eläkepäiviä jopa 3-40 vuotta, siis saman verran kuin koko työura. Se on pitkä aika olla pelkän lakisääteisen varassa. Lopullinen eläkekertymä jää nimittäin yleensä 1/2 viimeisten työvuosien palkasta. Vihdoinkin pääsee nauttimaan vapaa-ajasta, mutta millaisilla tuloilla? Pärjäisitkö sinä palkkasi puolikkaalla? Niinpä, vaan älä murehdi. Aloita eläkesäästäminen Tapiolassa nyt, ja tulevaisuutesi on toisenlainen. Jo 50 euron säästäminen kuukaudessa nostaa ajoissa aloitettuna eläkepäiviesi elintasoa. Ja toimimalla nopeasti, eläkepottisi on helposti tuhansiakin euroja suurempi. Varmista, että sitten kun sinulla lopulta on aikaa, on sinulla myös varaa elää ja harrastaa.